14 oikein hyvää sunnuntaista koniaamua kaikille. Me ollaan Mira Pahatäti Neuvonen ja Sini Pänsvää Kesitalo. Ja toivotamme teidät tervetulleeksi kuuntelemaan luentoa Lumoavista temppelinaisista. Me ei olla mitään alan asiantuntijoita, vaan me ollaan kaksi opettajaa, jotka tykkää vapaa-ajalla pohtia animen kiemuroita ja koumuroita. Ja tässä on nyt listausta siitä, että miten tuo luennon kulku tulee menemään. Eli ensin kartoitetaan vähän Japanin uskomuskenttää. Sieltä me ollaan valittu 4 tämän luennon pohjaksi. Ja sen jälkeen käydään lävitse 4 erilaista uskonnollissävytteistä naisanimehahmotyyppiä. Ja lopuksi sitten vielä otetaan vähän yhteenvetoa luennon hedelmistä. Okei, eli suoraan asiaan. Ekaksi käsitellään shintolaisuutta, eli sitä kaikkein laajinta Japanin uskontoa. Ja kehittyi tosiaan kansallisuskonnoksi vasta 1800-luvulla, vaikka sillä on paljon pidempi historia tietenkin. Ja tämä pitkä historia on just tämmöistä niin kuin ei-tallennettua, koska shintolaisuuteen ei kuulu minkäänlaisia pyhiä kirjoituksia, uskonnollisia lakeja tai virallista perustajaa. Ja yleisiä piirteitä tälle oli just tämmöinen luonnon kunnioitus, joka pääasiassa ilmiintyisi animismina, eli tämmöisenä uskona, että niin kuin luonnon asioissa, puissa ja joissa ja järvissä esimerkiksi voi olla niin kuin tämmöinen tietoinen elämä sisällä. Ja tosiaan tässä uskonnossa papin tehtävä on toimia välittäjänä jumalien ja ihmisten välillä. Ja tosiaan tässä oli pitkä väli ennen kuin shintolaisuus tuli kansallisuuskonto, että shintolaisuus oli buddhalaisuuden varjossa, koska nämä monet Kiinasta tulleet vaikutteet, niin kuin buddhalaisuus, oli todella suosittuja tuo vähän vanhemmassa Japanissa. Näin. Ja sitten sit buddhalaisuudesta nimenomaan. Se saapui Japaniin jo 500-luvulla. Ja se rantautui just nimenomaan filosofisena suuntaamuksena, just sen takia, että sen pääpiirteitä on se, että ei ole tämmöistä ihmisen ulkopuolista jumalaa, jota palvottaisiin. Ja sitten Japanin buddhalaisuuden tavoitteiksi tuli sit alkuperäisestä just tämä valaistuminen ja mielen ja kaiken olevaisen luonnon oivaltaminen ja sitten vapautuminen egoon samaistumisesta ja kärsimyksestä. Ja sitten tämä suuntaus tästä buddhalaisuudesta, mikä tuli Japanissa erityisen voimakkaaksi, oli tämä Mahayana, missä ei pyritä omaan valaistumiseen, vaan kaikkien tuntevien olentojen vapauttamiseen, tämmöiseen yhteisöllisyyteen, mikä on ihan nykypäivänäkin keskeinen osa japanilaista yhteiskuntaa. Ja tosiaan, tämä oli todella houkutteleva uskonto sen takia, että myös maallikot pystyisivät saavuttamaan valaistumisen. Se ei ollut varattu ainoastaan näille uskonnollisille edustajille. Ja tosiaan se sulautti itseensä osasia Japanin alkuperäisestä uskonnosta, kaikesta tästä magiikasta, shamanismista ja luonnonuskosta. Ja sitten samalla myös buddhalaisuudesta sekoittui shintolaisuuteen vähän juttuja. Ja kolmas uskonto, missä meillä ei ole erillistiaa, koska se ei ole niin pääroolissa, on tosiaan kristillisyys Japanissa. Japanissa on myös kristinuskoa, mutta se ei ole sillä tavalla tullut osaksi kulttuuria samalla tavalla kuin nämä kaksi. Mä osittain sen takia, että se on semmoinen lyhyt historia, niin se nähdään enemmän tämmöisenä niin kuin eksoottisena estetiikkana. Että animessa näkyy todella paljon näitä erityisesti katollisia edustajien univormuja, koska ne on tämmöisiä hienoja symboleja ja mahtava estetiikka pistää johonkin animeen. Mutta se ei ole samalla tavalla, sitä sisältöä ei ammenneta kuin buddhalaisuudesta tai shintolaisuudesta läheskään yhtä usein. Sitten kolmas, mikä Japanissa vaikuttaa, on shamanismi. Se ei ole uskonto sinällään, mutta siitä löytyy kuitenkin kytköksiä shintolaisuuteen ja buddhalaisuuteen. Siinä on nyt mainittu 2 tällaista seikkaa. Eli shamanin voi ottaa haltuunsa kami, eli jonkinlainen jumalahmo. Tai sitten shamanilla voi olla apuhenki, joka on buddha, esivanhempi tai bodhisattva. Ja bodhisattva on semmoinen henkilö, joka on tiellä valaistumisen, ei ole välttämättä sitä saavuttanut vielä.
Ja japanilaiset ajattelee, että yliluonnolliset voimat on koko ajan työssä ja vaikuttaa siihen, että miten se kohtalo kaikille piirtyy. Niin sen vuoksi Japanista löytyy muun muassa ennustajia ja medioita melko paljonkin. Ja shamanismi on säilynyt animismin vuoksi. Animismihan oli tämä, että siinä usko siihen, että kaikella on sielu, eli jonkinlainen isäntähenki. Sitten vielä neljäs, eli onmyodo. Ja tämä on sellainen, mikä on myöskin rantautunut tuolta Kiinan puolelta. Ja kiinalaiset vaikutteet tuli Japaniin siinä 500-luvulla. Noin pauttia rallaa, ja tähän muotoonsa se kehittyi 600-luvun lopulla. Meinaisi tulla 1000 vuotta vähän liikaa siihen. Ja onmyodon sekoitus luonnontieteitä ja okkultismia, ja pohja siihen on kiinalaisessa filosofiassa, eli siellä vallitsee ajatukset viidestä pääelementistä ja jinistä ja jangista. Ja onmyodon on eräänlainen ennustamisen suuntaus. Onmyojit, jotka on tämän onmyodon harjoittajia, oli taikuuden ja ennustamisen ammattilaisia. He muun muassa seurasivat kalenteria ja suojasi pääkaupunkia pahoilta hengiltä tämän ennustamisen lisäksi. Ja tämän kaiken lisäksi vielä uskotaan, että onmyojit kykenee hallitsemaan ja myöskin samalla kutsumaan shikigameja, jotka on loitsittuja olentoja. Ne yleensä toimittaa sitten jotain vähän kurjempia tehtäviä sen onmyojin puolesta, kuten vakoilua ja varastamista ynnä muuta. Ja sitten päästään näihin arkkityyppeihin. Eli ensimmäinen on tämä valkoinen maagi. Ja Japanissa tämä on ensimmäiseksi näkynyt just näissä japanilaisissa roolipeleissä. Ja se toimii just nimenomaan näissä roolipeleissä, missä on ryhmämatkustajia, niin se on se ryhmän jäsen, joka toimii usein parantajana. Ja se on aika usein naisen roolissa, tai jos se on mies, niin se on todella nuori. Ensimmäisessä Final Fantasyssä oli niin sellainen nuori mies, että ekat pelaajat luuli, että tämä hahmoluokkahan on nainen. Joo. Mutta tosiaan, sillä saattaa olla joskus tämmöistä vähän niin kuin pappiestetiikkaa univormussa, mutta sen voimilla ei tarvitse olla mitään sidettä uskontoon. Ja silloin kun se on, niin ne tosiaan niin kuin, niillä on papin univormu tai tosiaan tämmöinen enkeliestetiikka. Että esimerkkinä on Star Ocean-sarjasta nämä Feather Folk, rodun edustajat, jotka on todella usein niitä valkoisia maageja matkustaessa, ja niillä on tosiaan kaikilla tuollaiset enkelimäiset siivet. Ja Disgaea-pelit, jotka sijoittuu helvettiin, niin kaikki parantajahahmot, mitä siinä voi värvätä, on langenneita enkeleitä. Ja tosiaan tämä niinku sidos tämmöiseen rauhalliseen uskonnollisuuteen just johtaa siihen, että nämä aset on sauvoja ja nuijia tai vasaroita, mutta sen jälkeen yleistynyt nimenomaan taikasauvoiksi, koska se nähdään tämmöisenä verettömänä taisteluaseena. Ja asuna on just nimenomaan kaapu tai kimono, mitkä myös löytyy usein papiston asusteista. Ja me käytiinkin pari esimerkkiä läpi, missä oli just toi Final Fantasy, missä itse asiassa se värimaailma on myös todella keskeinen. Että todella klassinen Final Fantasy valkoinen maagi pukeutuu valkoisiin kaapuihin, joissa on punaiset aksentit. Ja tämä valkopunainen on sekä tämmöinen keskeinen väriyhdistelmä shintolaisuudessa, mutta punainen vyö on myös korkea-arvoisen buddhalaisen papin symboli. On toi White Magic. Joo, White Magical Girl on käsite, mikä ulottuu peleistä myös fantasiakirjallisuuteen. Sitten ei puhuta samalla tavalla kuin White Magista, että jos sä näet hahmon, sitä ei kutsuta täksi. Mutta tää on sitten enemmän persoonallisuustyyppi siis. Ja se on siis äärimmäinen pasifisti, ja se on tämmönen helleä huolehtiva vähän niin kuin äitihahmo. Ja just nimenomaan nämä parannusvoimat on tunnusmerkki. Ja se on
silloin se on todella paljon kytköksissä tähän White Magiin sen takia, että näitä White Magical Girlia ilmestyy pääasiassa peleissä ja pelien inspiroimissa animesarjoissa. Et just esimerkkinä on tämä Yu-Gi-Oh! Ja just siihen korttipeliin on esitelty toi Light Magician Girl. Ja sitten tota noin Tales of Fantasia-pelisarjasta ihan ensimmäisessä osassa on tämä Mint, jolla on toi hoitajan myssy päässä ja kaikki. Ja Slayers-sarja, joka on myös hyvin tämmöinen rooliseikkailu-RPG-tyylinen, niin sieltä löytyy tämä Sylvia Nels-Lahda, joka itse asiassa ei näytä ulkoota päin tältä arkkityypiltä, mutta just sen takia persoonallisuus on keskeinen osa tätä varianttia. Ja lisää esimerkkejä. Goblin Slayerin Priestess, toisin kuin mitä nimi antaa ymmärtää, kyseessä on maagi. Ja se on tosiaan temppelissä kasvanut orpo, joka päättää auttaa seikkailijoita sillä matkallaan. Ja tosiaan sen illoiset kyvyt, niissä käytetään nimitystä Miracles, eli ihmeet. Tässä on taas vapaaehtoinen uskonnollinen viittaus, mikä saa löytyä näistä hahmoista. Ja tosiaan parannus- ja puolustuskyvyt. Ja tosiaan se on kasvatettu tosiaan pappeuteen, mikä selittää just tämän, että erikoistekniikoita kutsutaan ihmeiksi. Mm-hmm. Ja seuraavana meillä on Papitar-hahmo. Ja Papitar mielletään muinaisten uskontojen keulakuviksi. Tänne on nyt mainittu muun muassa muinainen Egypti, Mesopotamia, antiikin Rooma ja sitten vielä viimeisenä Japani, Heian ja Kamakura-kausina. Noista 300 ensimmäisestäkin löytyy paljon mielenkiintoista lisäinformaatiota, mutta just Heian ja Kamakura-kausina papittaret oli keisarin naispuolisia sukulaisia ja pääasiallisesti naimattomia, vaikka toki poikkeuksia niihinkin aina löytyi. Ja näitä kutsuttiin nimellä Sa'in. Ja joistain näistä papittarista tuli ennen pitkää keisarin vaimoja, ja näiden papittarien tehtävänä oli rukoilla suojelusta ja rauhaa kansalle. Ja papitar on yleensä mielletty semmoiseen auktoriteettiasemaan, joka suorittaa uskonnon pyhät rituaalit eräänlaisena välikappaleena jumalien ja ihmisten välillä. Ja lisäksi papitar johtaa uskonnollisia riittejä, kuten uhrauksia esimerkiksi. Ja anime on sitten taas muokannut tämän hahmon ihan täysin omakseen, mikä on johtanut siihen, että paljon päällekkäisyyksiä löytyy muun muassa valkoisiin maakeihin ja mikoihin. Ja tämä on loppeleissä vähemmän käytetty tyyppi kuin mitä sitten taas miko. Sitten pari esimerkkiä siitä, miten papitarta on hyödynnetty erilaisissa animesarjoissa. Ensimmäinen esimerkki löytyy Magic Knight Rayearth animesarjasta, missä Presea ja prinsessa Emeraude voidaan ainakin meidän mielestä mieltää papitar-hahmoiksi. Maailma on maaginen, mutta kaikki ei kuitenkaan taio. Ja Presea ja Emeraude ei käytä loitsuja, vaan rukoilemisen avulla he luovat erilaisia asioita. Presea luo maagisia aseita ja prinsessa Emeraude taas yrittää pitää koko maailmaa yllä rukouksiensa avulla. Ja toinen esimerkki, mikä löytyy Fushichi Yugi-nimisestä sarjasta. Päähenkilöstä Miaka Yugista tulee papitar Susaku-nimiselle jumalolennolle, joka sekin juontaa juurensa tuolta Kiinan puolelta. Susaku on tulilintu. Ja papittaren tehtäviä suorittaessa Miaka pukeutuu punaiseen, mikä sopii hyvin tämän hahmon mytologiseen pohjaan. Ja asu muistuttaa aatelisten vaatteita. Miakalla on sarjassa myöskin ystävä, Jui, josta tulee toisen samantyyppisen jumalan papitar. Ja jumalten kanssa kommunikointi tässä sarjassa ilmenee sillä tavalla, että ne jumalolennot kutsutaan fyysiseen tilaan sinne maan päälle. Sitten löytyy vielä kolmas
Higurashino Naku Koroni-sarjasta. Ja sarjassa Rika Furude-niminen hahmo on paikallisen kylän temppelin Miko ja perii temppelin pääpapin viran isältään. Kyläläiset pitää tätä päähenkilöä Jumalan reinkarnaationa, mutta todellisuudessa Rika pystyy vain keskustelemaan tämän jumalolennon kanssa ja on ainut, joka kykenee kuulemaan ja näkemään tämän. Mm-hmm. Ja sitten päästään näihin oikein kunnon ikonisiin mikoihin. Varmaan todella tuttu näky monesta animesarjasta. Ja yllättäen tämä näkyvin elementti, mikä meidän länsimaalaisille on tullut shintolaisuudesta, on pyhäkön hierarkiassa pääasiallisesti pohjalla. Ja Mikon asemalla ja nimityksellä on periaatteessa kaksi merkitystä. Termiä käytetään nuoresta ja naimattomasta neidosta, joka työskentelee shintolaispyhäkössä, ja myös shamaanista. Ja Mikon tehtävä on auttaa pappeja erilaisissa pyhäkön tehtävissä. Ja nämä tehtävät on, että just nimenomaan myydä näitä erilaisia talismaaneja ja emalaattoja ja kortteja. Ja hääseremoniassa ne toimii apulaisina ja esteettisenä lisänä. Ja sitten on myös näiden kakuratanssien esittäminen suurten juhlapyhien aikaan. Ja tämä kakuratanssi on just tämmöistä shamaanitanssia. Ja sitten Mikoille opetetaan laaja valikoima erilaisia taitoja, kuten kalligrafiaa, ompelua, ruoanlaittoa ja tämmöisiä shintolaisia tapoja, kuten tansseja ja rituaaliruokia, jonka lisäksi myös saataan opettaa jousiammuntaa ja tämmöisiä muita taitolajeja. Ja tosiaan Miko saattaa suorittaa pappiopinnot ja odottaa vapautuvaa virkaa myös, jos haluaa vanhemmallakin iällä työskennellä vielä temppelissä. Mm-hmm. Siis tämä on se vaihtoehto, jos Miko ei halua avioitua, koska nimenomaan se Mikouden vaatimus on pääasiassa se, että on naimaton. Entä sitten Mikojen rooli animessa? Tuttu hahmo on just tämä punavalkoinen asu, Jin ja Miko. Ja tämä asu on alun perin omaksuttu heidän kauden ylimystön vaatetuksesta. Ja se on siis myös tämmöinen aseman kuvaus. Ja tosiaan virkoijältään vanhemmat Mikot käyttää punaista aluspaitaa ja nuoremmat valkosta. Se on semmoinen pieni ero. Ja tosiaan animessa nämä Mikot voidaan lajitella pyhäkköjä taistelumikoihin liittyen niiden rooliin siinä kyseisessä sarjassa. Esimerkki kuvissa on tosiaan Sailor Moonin Rei ja Inuyasha-sarjan Kikuo ja reinkarnaatio Kakome. Puhutaan ekaksi niistä pyhäkkömikoista. Nämä on nimenomaan niitä puhtaasti temppeliarkeen sijoittuvia mikoja, mutta niitä ei hirveästi ole mediassa edustettuna, koska se on vähän tylsää näyttää vaan sitä, kun kivaan asuun pukeutunut nuori nainen myy onnilaattoja asiakkaille. Yleensä sitä mikoroolia käytetään tämmöisenä pikakoodina, antaa lisäinformaatiota jostain hahmosta, ja erityisesti Slice of Life-animessa tämmöinen Miko-koulun jälkeinen työ on todella monella tyttöhahmolla tämmöinen tapa erotella se hahmo siitä massasta, koska se on helposti tunnistettava perheammatti. Se yleensä tarkoittaa sitä, että sen tytön perhe on uskonnollinen, tai se saattaa olla osa-aikatyöntekijänä lähistöllä olevassa temppelissä. Ja just tämän sorttinen Miko ei omaa yliluonnollisia kykyjä, tai niitä ei millään tavalla esitellä. Ja se ei todellakaan taistele, ja saattaa olla, että siinä sarjassa ei paneuduta millään tavalla siihen, että se on Miko. Että tämä Love Livein Nozomi Tojo on aivan loistava esimerkki tämmöisestä tytöstä, joka sattuu olemaan Miko. Se mainitaan vaan ohimennen, että joo, koulun jälkeen se käy auttamassa läheisessä temppelissä, ja ainut mihin se on johtanut on se, että Love Live mobiilipelissä voi voittaa itselleen tämmöisen harvinaisen JPG:n, eli kuvan, missä Nozomi on pukeutunut Mikon asuun.
Mutta sitten taas semmoinen, missä sitä vähän näkyykin, niin Lucky Starin Kagamiya Tsukasa Hiiragi työskentelee tosiaan perhepyhäkössään ja ne asuu lähellä tiettyä pyhäkköä, missä heidän isä on pappina. Ja Lucky Star, niille jotka ei tiedä, on tosiaan myös Slice of Life-tyylinen anime. Ja sen takia tämmöinen arkisempi kuvaus temppeliäänästä sopii sinne. Että elementtejä, mitä sarjassa näkyisi, oli tämä uutena vuotena temppeliin tuleva ruuhka, niiden ennustusten tekeminen siellä temppelissä ja sitten mitä onnenkaluja temppelistä voi ostaa. Ja sitten on tämmöinen sarja kuin Kumamiko, eli Girl Meets Bear. Ja tosiaan päähenkilönä on Machi Amayadori, 14-vuotias Miko, joka asuu vuoripyhätössä kaukaisessa kylässä. Ja sen kaverina on tämmöinen puhuva karhu, Natsukumai. Ja tämmöisenä hyvin modernina kuvauksena tyypillisestä fikkukyläläisestä tytöstä meidän päähenkilö haluaakin muuttaa suurkaupunkiin opintojen perässä. Ja se tosiaan yrittää todistaa tälle karhuystävälleen, että kyllähän pystyy selviytymään suurkaupungissa, vaikka hän onkin tämmöinen pikkukylätyttö. Mutta sitten Pyhäkkömiko on olemassa tämmöinen pieni variantti, joka on siis, ei edelleenkään taistele, mutta sillä on taikavoimia. Ja se toimii niiden taikavoimien avulla mysteerisenä oppaana kautta tietäjänä. Tämä on myös länsimaisessa mediassa tuttu rooli, että kun päähenkilö vähänkään tämmöisessä yliluonnollisessa tuotoksessa tulee mutkaan, mistä ei pääse yli, niin sitten se tapaa jonkun papin tai shamaanin, joka antaa hieman vinkkiä siitä, että mitä tehdään seuraavaksi. Ja tosiaan tällä Pyhättömikolla ei tarvitse olla suoraa suhdetta juoneen, että se ei liity sankarin tiimiin eikä ole suora vastustaja. Mutta se voi olla sidoksissa sen sarjan muihin hahmoihin. Ja sitten Miko-statuksen on tarkoitus selittää, minkä takia tämä joku ulkopuolinen voi tietää näistä yliluonnollisista asioista. Ja tosiaan malliesimerkkinä on tämä Cardcaptor Sakuran Kaho Mizuki, joka on Sakuran matematiikan tämmöinen sijaisopettaja. Mutta sitten selvikin myöhemmin, että se työskentelee myös perhetemppelissä Mikona. Ja se antaa Sakuralle tämän viimeiseen koetukseen tarvittavan tärkeän apuvälineen. Ja se, minkä takia sillä ylipäätään oli tämä annettavana Sakuralle, oli se, että se on sen sivuhahmo, no ei se nyt ihan sivuhahmo, vaan myöhemmin tärkeäksi tulevan Klauvelhon rakastajahahmo. Sitten tulee tämä taistelumiko. Tämä on tämä yleisin formaatti animessa. Se on vähän jännittävämpää, että jos Miko ei ole vaan avioelämään valmistautuva nuori tyttö, vaan tämmöinen söpö monsterin tappaja. Ja siis ulkoisesti samankaltaisia kuin pyhäkkömikot, että saattaa löytyä se punavalkea väriteema ja muuta. Ja sitten saattaa niin kuin näkyä vilaukselta sitä pyhäkköarkea, mutta keskiö on yleensä siinä taistelussa ja taistelutreenauksessa. Ja näillä hahmoilla, se, miten selitetään se, minkä takia ne on näin soturillisia ja sankarillisia, niin niillä on vahva velvollisuuden tunto tämän suun ja temppelin tärkeyden takia. Ja sitten yleensä myös on valmiita taistelemaan ystäviensä puolesta. Ja esimerkkejä. Toshinomiko, kappas vaan sarjan nimessäkin on Miko ja hahmon univormu on valkopunainen. Joo, päähenkilönä on Kanami Eto. Temppelineidoilla on tässä sarjassa velvollisuus suojella siviilejä yliluonnollisilta olennoilta. Ja tämä on siis meidän pääprotagonisti. Ja tämä on siis hyvin kaukana siitä kuvasta, millaisina niin kuin Mikot tosielämässä nähdään. Ja itse asiassa ne uskonnolliset viittaukset on vähän niin kuin poistettu tästä hahmosta. Että just tämmöinen niin kuin miekkasoturi, mutta no, on se kuitenkin se klassinen japanilainen katana. Ja sitten nimenomaan perheestä ei hirveästi kerrota mitään, etenkään niistä miespuolisista, mistä yleensä peritään nämä papin paikat. Tämä on tämmöinen niin kuin visuaalinen Miko. Tämä on niin kuin tyypillinen kristinuskon kohtelu animessa. Otetaan tästä kiva estetiikka tähän toimintasarjaan. Sitten puhutaan Inuyashasta. Okei. Ja mikä Inuyashan Mikoista tekee Mikoja?
on tosiaan se, että Kiko ja Kagome molemmat omaavat kyvyn puhdistaa sijainteja ja olentoja epäpuhtauksista. Tämä on tämmöinen yleinen shintolaisuuden elementti, missä temppelin tullessa puhdistaudutaan joko lähteellä, tai sitten tosiaan papit ja mikot voi käyttää apuvälineitä tähän puhdistamiseen. Paitsi se on nyt vähän epäkonventionaalista, että Kikyo ja Kagome molemmat puhdistaa asioita ampumalla niitä henkienergialla vahvistetulla nuolella. Se ei ihan näin toimi tosielämässä. Mutta kuitenkin temppelisukua on Inuyashan mikot, ja papittaren virkatehtävät tai voimat voi kulkea suvussa. Et Kagome, joka tulee nykypäivästä sinne feudaalin ajan Japaniin, on temppelisukua, mutta modernin japanilaisen tapaan se on hieman uskonnosta vieraantunut, että se pitää sen pappi isoisää vähän outona. Ja tosiaan, sen isoisä näytetään kyllä harjoittamassa onmyodoa, mutta sen talismaanit ei toimi edes heikompiin demoneihin, kun se niitä kohtaa. Ja sitten puolestaan Kikuon pikkusiskosta Kaedesta tulee Miko siihen heidän kotikyläänsä Kikuon kuoleman jälkeen. Ja sitten, miltä tavalla Inuyashan mikot sulattaa erilaisia arkkityyppejä yhteen, mitkä ei olekaan mikomaisia piirteitä. Ja tosiaan, näistä käytetään tätä papitar-nimitystä sekä Kikuosta että Kaedesta. Ja se tarina kohtelee heitä enemmän papittarina ja ne toimii kylän auktoriteetteina kuin tämmöisinä temppelineitoina, jotka avustaa jotakuta toista hahmoa. Et ei on itse ne kylän johtajat, Kikuo ennen Kaedea ja Kaede Kikuon jälkeen. Ja sitten on tämmöinen ei kauheasti shintolaisuudessa arjessa esiintyvä erikoisempi kyky kuin sinetöinti, missä tämä taikakyvyt omaava pystyy jollain tavalla riistämään pahoilta olennoilta kyvyn toimia tai liikkua. Ja tosiaan Kaede on se, joka luo Kagomelle välineet sekä tähän että puhdistustaitoon. Ja sitten just tämä, miten tämä sinetöinti toimii, niin malliesimerkkinä on heti sarjan alussa Kagome tapaa Inuyasha puolidemonin, niin että se on nuolella ammuttu puuhun kiinni ja pysynyt siinä muuttumattomana ja liikkumattomana 50 vuotta. Eli se on siis ihan täys taikataito se sinetöinti. Ja sitten Kikuo hahmona puolestaan menee tätä shintolaisuuden kuolemakielteisyyttä vastaan. Shintolaisuudessa kuolema nähdään epäpuhtaana ja siitä ei saisi puhua suorin sanoin. Mutta Kikuo palaa tässä sarjassa epäkuolleena hahmona, mutta omaa edelleen tämän kyvyn puhdistaa asioita, vaikka se, että se on kuollut, pitäisi tehdä tästä Kikuosta hahmona epäpuhtaan. Ja sitten tosiaan tämä jousi, mitä Kikuo ja Kagome molemmat käyttää, on pääasiassa shamanin työkalu. Noniin. Ja sitten niistä temppeleistä vielä vähän nopeasti. Eli Kikuon kylässä on tämmöinen niin kuin kamin huoneeksi sunnen tehty temppeli, se näyttää siltä, mutta se ei toimi semmoisena, vaan se on säilytyspaikka sille sarjan Shikonotama jalokivelle, joka itse asiassa on demoninen artefakti. Ja tosiaan se temppeli ei ollut rukoilua, vaan jalokiven suojelua varten, mutta sen sijaan Kagomen kotitemppeli siellä nykypäivässä, sen keskiössä on tämä vanha puu, mihin Inuyasha oli menneisyydessä sinetöity. Eli siis se on sieltä feudaalilta ajalta asti säilynyt puu, todella vanha ja voimakas. Eli se Kagomen kyky matkustaa nykyhetkestä menneisyyteen saattaa olla kytköksissä siihen, että siellä temppelin keskiössä on tämä vanha puu, jossa on sitten oikeasti jotain tämmöistä kamimaista voimaa. No niin, ja sitten monen mutkan kautta päädytään lopuksi vielä onmyodoon. Ja tosi maailmassa, eli aikuisten oikeasti, onmyodo on osa japanilaista mystiikkaa, mutta ei sisällä kuitenkaan loitsuja. Ja nämä onmyodo-rituaalit tuli suosituiksi Heian kaudella, jolloin myöskin nämä papittaret oli olemassa oleva konsepti, ja päätyivät sitten pikkuhiljaa osaksi shintolaisuutta. Mutta kuitenkin sitten, kun 1800-luvulle päädyttiin, niin onmyodo kiellettiin ja julistettiin taikauskoksi, eli sen merkitys japanilaisten elämässä pikkasen romahti. Ja
Animessa onmyodo näkyy aika usein tällaisina ofuida paperitalismaaneina, joilla on erilaisia loitsuvaikutuksia, mutta aika usein niillä koitetaan karkottaa jotakin. Luento ei ole Handswagin aikaansaannosta, jos ei siellä ole viittaus Pokemoniin ainakin kerran. Ei. Siitäpä syystä siellä on screenshot semmoisesta kohtauksesta, missä käytetään näitä ofudaa paperitalismaaneja ja haamujen karkottamiseen. Ja tuossa oikealla Rei Sailor Moonista on juuri suorittamassa omaa loitsuaan taistelussa kutsuakseen tulilintua, niin kuin se oli. No se päivittää sen voimakkaammaksi. Joo. Ja lisäksi löytyy sarjoja, joissa näitä onmyodon piirteitä on vähän enemmänkin. Tai sitten se yhteys tähän onmyodon ilmoitetaan ihan suoraan, tarjotaan hopeatarjottimella suorastaan. Ja ensimmäisenä esimerkkinä meillä on Aono Exorcist, ja sieltä valittiin nyt tämmöinen hahmo kuin Izumo Kamiki. Hän on temppelineitojen sukua, ja tällä suvulla on ollut tehtävänä pitää 9-häntäistä kettuhenkeä aisoissa kaikki nämä vuosisadat, ja hänessä itsessään virtaa demoniveri, eli hän ei ole ihminen ihan täysin. Ja sarjassa Izumo lähtee opiskelemaan manaajaksi, ja apuna tässä tehtävässä hän käyttää byakkoja, jotka on tällaisia apudemoneja. Ja apudemonit on erittäin kiva lisätaistelussa, mutta auta armias, jos osoitat pientäkään heikkoutta, niin saattaa kääntyä sua vastaan. Eli pidä huoli siitä, että näytät niille kaapin paikan. Ja yhtäläisyyksiä mikoihin löytyy totta kai. Ja tässä sarjassa itsessään on muitakin viittauksia tähän onmyodo-kulttuuriin kuin pelkästään noiden apuhenkien kutsuminen, eli sielläkin on käytössä nämä paperitalismaanit ja sitten kansaa suojellaan demoneilta. Ja toinen esimerkki, mikä tähän luentoon valittiin, löytyy Tokyo Ravens-sarjasta, ja sieltä otettiin sellainen hahmo kuin Natsume Tsuchimikado. Ja hän kuuluu Tsuchimikado-klaani, jotka ovat Abeno Seimeen jälkeläisiä. Ja Abeno Seimei on tunnetusti historiasta sellainen yksi kuuluisimmista onmyodon harjoittajista. Eli siinä löytyy jo heti yhteys siihen onmyodo-uskoon. Ja toinen onmyodo-piirre, mikä suorastaan laitetaan ihan kasvojen eteen, on tämä opinahjo, mitä nämä hahmot käy, joka on nimeltään Onmyo Academy. Yksi piirre vielä, mikä viittaa onmyodon, on tämä shikigamien kutsuminen. Ja sen lisäksi hahmot käyttää loitsuja, joissa on elementaalisia osasia. Mainittakoon vaikka tuli ja salama, jotka on edustettuna näissä loitsuissa. Onmyodosta puhutaan siis ihan suoraan, siinä ei jätetä mitään tulkinnanvaraa katsojalle. Sitten voitaisiin vielä hiukan vetää kokoon tätä meidän tutkimusretkeämme. Japanissa yhteisöllisyys on hyvin tärkeää, niin kuin Panswag tuossa jo aikaisemmin mainitsikin. Tarvitaan yhteistä arvopohjaa ja pelisääntöjä siitä, mikä on hyvä tapa elää sitä omaa elämäänsä. Ja shintolaisuus tarjoaa aineksia juuri tähän. Ja uskonto ei ole mikään oma yksikkönsä, vaan se on sidoksissa ihan kaikkeen, mitä Japanissa tapahtuu. Kun rakennetaan uutta rakennusta, shintopappi kutsutaan paikan päälle puhdistamaan paikat, koska muuten voi käydä niin, että sillä rakennuksella tapahtuu kauheita, jos ei tätä tehdä. Tässä vain yksi esimerkki siitä, miten se shintolaisuus näkyy siellä Japanin arjessa. Ja nämä shintolaisuuden vanhat perinteet on säilyneet vuosisatoja, tietysti aina niin kuin kaikki muukin, niin se on muuttunut jonkun verran, mutta siitä huolimatta siellä on joitakin sellaisia vanhoja perinteitä, mitkä on luonut japanilaisille semmoista yhteistä pohjaa, minkä varaa rakentaa sitä elämää. Ja
tärkeinä merkkipäivinä temppeleissä vieraillaan sankoin joukoin, eli vaikka ihminen ei välttämättä olisi kovin uskonnollinen tai kävisi pyhäkössä usean otteeseen vuoden aikana, niin aina merkittävinä juhlapäivinä näin tehdään. Ja sitten vähän tästä, kun miten näistä temppeleistä on pikkuhiljaa myös tullut tämmötti samanaikaisesti vähän turistirysiä uskonnollisten tukikohtien lisäksi. Että tosiaan shintolaisuudella ei ole omaa kirjallista kaanonia, joten riiteistä ja näiden riittejä suorittavista henkilöistä on vaikeaa lukea. Ja sitten koska kamit on usein temppelikohtaisia, tämä sekoittaa ihmisiä entisestään, joten japanilaiset ei välttämättä tunne kansallisuskontoaan kovinkaan hyvin, mikä vaikuttaa sitten tähän tämän uskonnon kuvaukseen animessa, että minkä takia se on hiukan tämmötti fantasia-elementtejä lisätty siihen. Ja tosiaan monet temppelit on joutuneet rahallisten vaikeuksien kohteeksi, koska ihmisten osallistuminen ja lahjoitukset on vähentynyt, koska Japani on kauhean maallistunut, ja sitten just tämä vieraantuminen siitä, mitä se shintolaisuus merkitsee. Ja tästä johtuen ne temppelit, jotka on myös turistikohteita, pärjää paremmin, koska ne saa enemmän lahjoituksia, ja ihmiset ostaa sieltä matkamuistoja. Ja sit siellä just tämä amulettien myynti on tosi merkittävää. Ja sen takia tämä Mikojen rooli on niin keskeinen näissä moderneissa temppeleissä, koska ne on tämmöisiä selkeitä maskotteja, ja japaniset rakastaa maskotteja. Japanilaisilla poliisilaitoksilla on 40 erilaista paikallista maskottia. Ja Kiotossa, jossa on todella paljon temppeleitä, tämmöinen pienempi Kyotodai-temppeli, niin vuonna 2016 loi tämmöisen Mikotan maskotin, minkä kuvia he painatti heidän ennustuksiinsa, ja josta pystyisi ostamaan tommosia charmeja, joissa on siis ihan oikeita lumouksia, jotka suojelee sun kännykkää pahoilta hengiltä ja vaikutuksilta. Ripusta kännykkääsi. Ja sitten just tämä vähän etäisyys johtaa myös tähän ajatusten päällekkäisyyteen. Et fiktion mikot lainaa tosi paljon näistä kaikista sen kaltaisista arkkityypeistä, valkoisista maageista ja white magical girl on ne kaikkein yleisimmät. Ja tämmöinen parantaminen, niin kuin haavojen poistaminen, on yleisin erikoisvoima, mikä näiltä löytyy. Ja valkoinen maagi voi kutsua henkiolentoja apuun, eli samalla tavalla kuin shamanit kutsuu niitä shikikameja, just nimen onmyoji, yhdistyy valkoiseen maagiin tässä aspektissa. Ja valkoinen maagi voi herättää kuolleista, mutta Miko ei missään näistä meidän esimerkkeistä ei ole löytynyt Mikoa, joka pystyisi herättämään jonkun toisen kuolleista. Ja siinä just näkyy tämä shintolaisuus ja sen ajatus siitä, että kuolema on epäpuhdasta. Ja tosiaan valkoisissa maageissa on näitä buddhalaisia vaikutteita. Mä mainitsin sen, ne punaiset aksentit, etenkin punaiset vyöt valkoisissa maageissa. Ja tosiaan, ja sitten Mikot on pääasiassa shintolaisia. Ja sitten verraten tosielämän Japanissa myös shintolaisuus ja buddhalaisuus on saanut toisistaan lainalaisuuksia. Ja tässä näkyykin itse asiassa toi ensimmäinen Final Fantasyn valkoinen maagi, just se, jota jotkut erehtyisi luulemaan tytöksi, oli tosiaan nuori mies kaavussa ja punaisissa aksenteissa. Ja Final Fantasy 10, tämä Yuna, joka on tosiaan se paikallinen summoner, pukeutuukin itse asiassa tosi mikomaisesti, jos ei vaan väreihin kiinnitä huomiota, niin hame muistuttaa hakamahousuja ja pitkät hihat on kuin suoraan siitä mikojen paidasta. Sitten vähän, miten median mikot verrataan todellisuuteen. Et ei usein median mikot vastaa todellisuutta, just nimenomaan tämän vähän niin kuin sen uskonnonkin vierauden vuoksi. Ja mikot animessa harvemmin tanssii ja suorittaa muita mikon tehtäviä. Ne on useimmiten just niitä soturimikoja tai sitten tämmöisiä niin kuin mystisiä neuvonantajia. Ei just nyt. Mä sanoin ei. Okei.
Slice of Life-animessa temppelimikot on tosi usein, mitä uudemmista animeista puhutaan, niin on yhä useammin osa-aikatyöläisiä. Et ne vaan tekee koulun jälkeen siellä hommia, että se ei ole mikään perhetemppeli tai mitään. Ja sitten perusjapanilainen ei tosiaan tiedä välttämättä kauheasti siitä temppeliarjesta. Ja sitten, koska tämä uskonnollinenkin japanilainen temppelikokemus on tosi itsenäinen ja riisuttu, että vierailija kulkee siellä temppelin mailla omaa tahtiaan, puhdistautuu, herättää kamin siellä pyhäköllä vetämällä kellon narusta tai taputtamalla kahdesti, ja sitten rukoilee hiljaisuudessa ja poistuu. Välttämättä se ei törmää kehenkään temppelin henkilökunnassa tämän operaation aikana. Joten tämä taas on maskoteista lisää, että maaseudulla bussiyhtiö Kumano Kotsu esitteli hiljattain 3 tyttömaskottia, jotka on kaikki mikoja, jotka on pohjustettu Kumona Sansan temppeleihin, eli sen alueen näihin suuriin päätemppeleihin. Et siitä löytyy nämä kaikki arkkityypit, toi söpö tyttömäinen, vähän kypsempi nuorinainen ja sitten se älykäs nuorinainen. Kaikki moe-beissit coverattu. Joo. No niin, tämä oli eräänlainen matkapäiväkirja meidän tutkimusretkestä pyhäkköjen, temppelien ja uskonnon maailmaan. Nyt sitten, jos on jotain kommentoitavaa tai kysyttävää asiaa liittyen, niin tässä on muutama minuutti käytettävissä. Kiitos. No, se oli vaan siihen liittyen se äskeinen juttu, että kun puhuttiin niistä kun vikot ei oikein edusta sitä, niin hyvä esimerkki tähän siis on toi Toho-projektin tosiaan täältä mainittiin sellainen sarja kuin Toho Project, missä on hahmo, joka on Miko, mutta sen sijaan, että hän hoitaisi niitä temppelivelvollisuuksia, niin hänellä on kova kiire juosta maailmalle pelastustehtäviin. Juu, tosielämän Mikot ei lennä tai ammu laasereita, tai oikeastaan ammu tulipallojakaan. Ja jos joku tämmöisen havainnon on tehnyt, niin jakakaa ihmeessä. Juu, vielä yksi. Joo, niin Inuyashan inspiroimana voi tosiaan ostaa niitä siunattuja sieluja. Oli jo ennenkin, että se on periaatteessa, no toisaalta Inuyasha lainaa tosi paljon japanilaisesta tämmöisestä uskonnollisesta perinteestä, että saattaa hyvin olla, että nämä muihin tarkoituksiin tarkoitetut siunausnuolet onkin Inuyasha keksitty, että mitä jos naiskin meidän päähenkilön aseet? Ja niissä ei olisi kärkeä niissä oikeissa siunatuissa nuolissa, niitä ei ole tosiaan aseiksi tarkoitettu. On myodotia. Jos mä nyt ihan oikein muistan, niin sä tarkoitat sitä kuvaa Abeno-seimeistä. Muistaakseni se oli Onmyodo-nimisestä pelistä. Onmyoji. Kiitos, täältä tuli oikeaa tietoa. Onmyoji-nimisestä pelistä, Abeno-seimei, eli tämä historian tunnetuin Onmyodon harjoittaja. Okei, usko, että ollaan valmiita. Jos ei muuta, juu. Oi, ne kirjat. Nyt meni oikein kunnolla ohi. Joo, mä luulen, että enempää kysymyksiä tai kommentteja ollut, niin me kiitämme ja toivotamme kaikille oikein hyvää loppukonia.